No, ja vielä tulee ihmisiä tänne. Noin. Hei, tervetuloa tänne Zoomiin. Mä oon Anne Rongas Otavialta ja nyt jo 13. kerta jaa jotain viikko ollaan järjestetty. Aikoinaan Otavan opisto, Suomen e-oppimiskeskus, avohankkeet ja täällä on tämmöinen kansainvälinen Open Education Week. Siihen aikaan, kun aloitettiin, niin avoin jakaminen vierastutti vielä esimerkiksi rahoittajia ja saatiin neuvotella aika kauan, että Creative Commons-lisensointi sallittiin julkisrahoitteisiin tuotoksiin. Ja nythän se on ihan semmoinen, jota edellytetäänkin, että jaetaan asioita. Ja ollaan menty aika pitkälle niistä ajoista. Meillä on täällä tänään, voisin sanoa, että superjakaja avoimen opetuksen palkittu, myöskin jaa jotain palkinnon saanut Madeleine Laakso. Ja Huomenta. sä olet ollut vapaana vappuna jälkeen 10 vuotta jo Joo. kouluttamassa opetushenkilöstöä kautta maan ja netitse ja erilaisissa lyhyemmissä pesteissä. Kiva, Näin kun on, pääsit joo. tänne linjoille. Kiitos kutsusta mukaan. Ilo olla tämmöisen lempiaiheen parissa kuin avoimen jakamisen ja toki tekoälyn myös. Ja sitten mun sijainti on siis täällä Kaakonkulmilla Miehikkälässä ja tässä naapurikaupungissa Lappeenrannassa sitten majailee eduksi Lappeenrannan, hetkinen, mikä se teidän virallinen nimi nyt onkaan, Miika, se teidän organisaatio? Hirveän hyvä kysymys. Lappeenrannan kaupungin opetus- ja sivistystoimen eduksi tai jotain semmoista. Eduksi me vaan ollaan, se on paljon helpompi muistaa. No niin, ja siellä myöskin niin sä oot semmoinen oikein innovaattori ja kehittäjäihminen ja juuri olette julkaisseet tuonne avointen oppimateriaalien kirjastoon Kivan oppaan. Eli meillä on tekoäly tässä teemana ja tuossa näkyy meidän minimainos taustalla ja siellä sitten kummittelee kaikennäköisiä logoja ja näkyy myöskin, että Opetushallitus rahoittaa. Eli tämän webinaarin järjestää AIRUT-hanke, joka on tämmöinen 6 lukion yhteishanke innovatiivisten oppimisympäristöjen kehittämistä ja etsitään viisautta tekoälyn kanssa elämiseen tuolla lukiomaailmassa. Ja tehdään tosiaan sitten myöskin tämmöistä verkostojen ylläpitämisen työtä, johon tämäkin liittyy. Mä jaan vielä toisen jutun tuolta meidän omasta tiimistä tuolta Otavialta, Mikkelin kaupungin liikelaitos Otavia viralliselta nimeltään ja Otavan opistona tunnettu myöskin, opisto siellä meidän, kenen mä katson nyt, että menikäs mulla nyt täällä. Täällä löytyy jaa jotain blogi, jossa on vähän historiaa tästä, vitsi kun tämä Zoomi laittaa nämä kaikki täällä ylhäällä olevat jutut sillä lailla, että mä otan tallenteelta pois sitten ton sekoilun tuossa, mä haluan jakaa ton Hintikan Karin jutun myöskin teille. Se oli eri välilehdellä, mutta mä en päässyt välilehteä vaihtamaan äskeisen jaon aikana. Niin jaetaanpas uudelleen.
laitan nämä chattiin sitten nämä linkit, niin toi Karjaa Hintikka ja Lauri Yläjussila on mun työkavereita ja paljon tekoälyn kanssa tehdään kaiken näköistä opettelua ja tien raivausta ja kokeilua ja sitten myöskin tätä opastuotantoa yhdessä Eduksin kanssa ja Miika ja Heikki Laivamaa sieltä Eduksilta mukana ja Sormusen Jukka tuolta Kuopiosta ja yritetään saada sitten tämmöisiä kohdennettuja oppaita tehtyä, että meillä on useammanlaisia nyt työn alla, mutta tässä on nyt sitten yksi tämmöinen diaesitysmuotoinen minipaketti, jonka Kari on tehnyt siitä, kuinka ChatGPT:n kanssa voi ilmais- ja maksuversioilla räätälöidä oman ChatGPT:n. Tämä on ihan kiva puuhapaketti. Tämmöisenkin laitan nyt sitten, tuolta näkee jo osa teistä löysikin tämän tuon QR-koodin tai Bitly-linkin kautta, niin laitan vielä sinne chattiin tämän jakoon. Mutta nyt mä annan puheenvuoron Miikalle. Ole hyvä. No niin, kiitoksia. Me on siis niin kuin Anne jo tuossa pikkasen kertoi Lappeenrannan kaupungista Eduksilta, ja me ollaan tämmöinen propellipääporukka, me koulutetaan opettajia täällä digiasioissa, järjestetään laiteylläpito varhaiskasvatuksesta lukioon kaikki sillä välillä, ja sitten tehdään erilaisia kehittämishankkeita, ja nyt on sitten tällä hetkellä hyvin vahvasti työ alla muun muassa tämä tekoäly, ja täällä meillä on tästä AIRUT-hankkeesta erillinen hanke, ja mietittiin, että ei ole kauheasti järkeä siinä, että jokainen omassa nurkassaan tekee näitä asioita, niin lyötiin vähän hynttyitä yhteen, ja ruvettiin porukalla sitten kehittämään tätä tekoälyopasjuttua, että saataisiin niin kuin osaajat koottua yhden pöydän ääreen, ja sitten tehtyä mahdollisen tehokkaasti ja toimivasti näitä oppaita sitten eri tekoälyn ilmiöistä ja aiheista. Ja minä voisin tuosta vähän vilauttaa, että minkälainen tämä tämänkertainen opas on. Eli tuolta jaetaan tuo ruutu. Ja tämä on siis toteutettu tällä Chine-alustalla, mikä tarkoittaa sitä, että tätä pystyy siis katselemaan millä tahansa laitteella. Se skaalautuu siihen näytön koolle. Välillä se tekee sitä, että ne on vähän hassun näköisiä, että sinne jää sitten isommilla näytöillä niin tyhjää sinne sivuille. Mutta sitten etuna on se, että se toimii laitteella kuin laitteella niin, että ei tarvitse ristellä. Ja tuossa on tosiaan ensimmäisenä nyt tämä konklaavi, joka tätä hommaa tekee, eli Otavia, Kuopion lukiotoimija sitten eduksi. Ja tämä opas on aiheeltaan tämmöisiä lukio-opiskelijoille sopivia tehtäviä. Ja me kun ruvettiin tätä hanketta tekemään, niin yksi isoimpia toiveita oli se, että miten saadaan annettua semmoisia tehtäviä, joita se tekoäly ei pysty sen opiskelijan puolesta ratkaisemaan. Ja me kartoitettiin näissä meidän neljässä hankelukiossa sitä, että minkälaisia ongelmia tämä asia on teettänyt. Ja siellä porukka jakautui useampaan leiriin. Siellä oli se porukka, joka oli sitä mieltä, että tämä tekoäly tarvitsee ottaa tavalla tai toisella haltuun ja ruveta hyödyntämään sitä. Se oli valitettavasti aika pieni osa sitä porukkaa. Sitten oli suht iso porukka, joka tiesi, että joku tekoäly on, mutta eivät kauhean tarkasti, että mitä kaikkea se mahdollistaa. Ja sitten oli se kolmas porukka, joka aloitti esimerkiksi keskustelun näin, että ainoa tapa taistella tekoälyä vastaan on siirtyä paperiin, ja olen jo tehnyt sen. Ja me haluttiin sitten tarjota kaikille näille porukoille jotakin, että ei lähetä valitsemaan, että mikä näistä on oikea lähestyminen. Tässä on vähän niin kuin jokaiselle näistä niin jonkunnäköistä vinkkiä. Ja siitä lähdettiin myös sit liikkeelle, että
tämä tehtävien anto, niin se ei voi olla semmoinen, että se on niin kuin alusta tai tekoäly keskeistä, eli että tässä on mietitty, että ChatGPT:llä se hoituu näin tai Bingillä se hoituu näin, vaan se pitää olla siinä niin pikkasen korkeammalla tasolla, eli että lähtökohtaisesti se tehtävän annon täytyy olla semmoinen, että se tekoäly riippumatta mikä se on, niin ei siihen pysty. Eli nämä ei ole semmoisia, että tämä toimii, jos käytössä on ChatGPT tai niin edelleen, vaan nämä on enemmän ylätason juttuja. Ja tässä on siis 10 erilaista vinkkiä, ja nämä ei ole missään järjestyksessä, että ne on ihan täysin sattumanvaraisesti, pikkasen sen mukaan Sormusenkari tuolta Kuopiosta, kun taittoi tätä, niin että miten saadaan se siistin näköiseen järjestykseen, niin se on ehkä se lähinnä tuota järjestystä määrittävä tekijä. Ja jos me ihan nopeasti kerron pikkasen näistä, että mitä nämä erilaiset vaihtoehdot tässä on. Eli ensimmäisenä tietenkin se luontainen lähestyminen on se, että tekoälyn on mahdotonta tai vähintäänkin äärimmäisen vaikeaa tehdä sellaista tehtävänantoa, jossa se materiaali, mistä kysytään, on tekoälyn saavuttamattomissa. Tämä olisi ollut vuosi sitten vielä paljon helpompaa, koska silloiset tekoälyt eivät olleet reaaliajassa kiinni netissä, eli kaikki uudet tapahtumat oli esimerkiksi ChatGPT:n ulottumattomissa. Mutta nykypäivänähän nämä on reaaliajassa, selaavat nettiä, eli kaikki tapahtumat, mitä maailmalla tapahtuu, niin ovat myös sitten tekoälyn saavutettavissa. Eli ne asiat, mistä se tehtävänanto pitää tehdä, niin niiden täytyy olla niin lokaaleja, että niistä ei sitten löydy tietoa netistä. Eli käytännössä ne tarkoittaa sitä, että ne pitää olla esimerkiksi koulun sisäisiä tai semmoisia asioita, mitkä on ihan nyt just tämän päivän juttuja, josta vasta keskustellaan, että se toiminta onnistuu. Ei ne voi olla jossakin tämmöisiä, jos koululla tai lukiolla järjestetään varjovaalit, niin niiden tuloksia, niistä nousevaa keskustelua netistä ei löydy. Toki tässäkin on mahdollista se, että se opiskelijahan pystyy syöttämään ne tiedot sinne, mutta se on sitten jo aika iso manuaalinen työ, jolloin todennäköisesti siinä väkisinkin oppii jo jotakin sitä tietoa sinne syöttäessä. Mutta tämä on semmoinen ensimmäinen, eli kun sen tehtävän antaa niin, että tekoälyllä ei ole tietoa aiheesta, niin se pystyy vaan hallusinoimaan ja siitä ei silloin kovin hyvää seuraa. No sitten toinen, tätä on itse asiassa aika paljonkin täällä meillä käytetty, eli jos edellinen oli ehkä sille kolmannelle porukalle, joka pyrkii vastustamaan tekoälyn saapumista, niin tämä olisi ehkä sitten sille toiselle porukalle ja ensimmäiselle porukalle, jotka haluavat ottaa sen käyttöön tai eivät välttämättä oikein ole kartalla. Ehkä nyt ei enää välttämättä semmoisia opettajia ole, jotka ei tiedä, mikä se tekoäly on. Mutta silloin kun tämä homma aloiteltiin, niin silloin niitä vielä aika isollakin otoksella oli siinä porukassa. Mutta se, että se tekoäly otetaan sparraajaksi, työkaveriksi siihen tehtävän suorittamiseen, niin vaatii tietenkin sen, että opiskelijoilla täytyy olla jonkunnäköinen tekoälypalvelu käytössä. Tämähän ei ole mitenkään automaattista. Monissa paikoissa ei ole ikään kuin tietohallinnon hyväksymää Bingiä tai Copilottia, mitä ikinä käytössä. Mutta näitähän löytyy ilmaisia palveluita ja opiskelijathan käyttää henkilökohtaisilla tunnuksilla sitten monennäköisiä. Et tässäkään ei ole merkitystä, mikä se on se keskustelukumppani, generatiivinen tekoäly, koska mikä tahansa vie tätä asiaa eteenpäin. Eli käydään jotakin asiaa läpi niin, että otetaan se aihe ja pyydetään tavalla tai toisella keskustelemaan siitä tekoälyn kanssa. Ja tuossa minusta hirmu hyvä esimerkki oli, kun yksi Lappeenrannan Kimpisen lukion opettaja oli ultra- ja infraääntä käsitellyt ja sen jälkeen antanut opiskelijoille 10 minuuttia aikaa, että keskustelkaa sen tekoälyn, valitsemanne tekoälypalvelun kanssa ja
Sitten kertoa, että mitä uutta, mitä käytännön sovellusta sieltä löydettiin. Ja sitten sieltä löytyi hyvin tämmöisiä lääketieteen ultraäänitutkimusta ja muuta. Ja sitten siinä heräsi hirveästi keskustelua opiskelijoilla siitä, että mitkä näistä asioista, onko siellä semmoisia juttuja, mitkä ei pidä paikkaansa. Ja alkoi ihan luonnostaan tämmöinen niin kuin faktatsekkaus. Eli sitten ruvettiinkin googlaamaan muualta, etsimään tietoa, osa jopa oppimateriaaleista, että pitääkö tämä paikkansa, mitä tämä sanoo. Eli tämmöisellä tavalla se tekoälyn voi ottaa siihen avuksi, tueksi ja sitten niin kuin tiedon laajentajaksi. Ja semmoinen havainto, mikä sitten nousi, niin sieltä tekoälyltä uskallettiin kysyä paljon herkemmin kysymyksiä, jotka ehkä koettiin noloksi. Nämä opettajat, jotka meillä on tehnyt, niin ovat pyytäneet toisinaan taltiointeja näistä keskusteluista ja jutelleet sitten niiden opiskelijoiden kanssa siitä, että minkälaisia asioita siellä on noussut esiin. Siellä on ollut esimerkiksi kysymyksiä, mitkä on opiskelijat kertoneet, että ei tätä nyt olisi kehannut ehkä siinä luokassa sitten kysyäkään. Et myös tämmöisiä etuja pystyy löytymään näistä hommista. No sitten tämmöinen tekoälynä kysymyksiin vastaaminen, eli nyt ollaan hyvin vahvasti siinä ensimmäisessä porukassa, eli niissä, jotka haluaa ottaa tämän tekoälyn haltuun, ja ehkä vielä sitten ikään kuin siitä astetta pitemmälle menevä porukka, eli jotka näkee niin, että se tekoäly on myös opiskeltava asia, eli se oppisisältö voi olla se, miten se tekoäly toimii. Tästä on paljon esimerkiksi Jyväskylän yliopistossa ja Itä-Suomen yliopistossa esimerkiksi Matti Tedre puhunut, että tämä on perustavanlaatuisesti niin kuin yhteiskuntaa muuttava asia, että on vähän outoa, jos se ei itsessään ole jo semmoinen, mihin perehdytään ilmiönä ja toimintatapana. Eli ajatuksena tässä on ikään kuin päästä sen tekoälyn pään sisään, jos näin voi sanoa. Eli opiskelijat käyvät keskustelua niin, että toinen toimii opiskelijana ja toinen pyrkii vastaamaan sille tekoälyn kaltaisesti niihin kysymyksiin, jolloin siinä sitten ensinnäkin tulee perehdyttyä siihen opiskeltavaan aiheeseen ja sitten toisaalta mietittyä pikkasen sitä, että minkälaisia asioita, minkälaisella tyylillä se tekoäly tuppaa vastaamaan. Tämä on vähän siihen samaan teemaan liittyvä asia, eli opettaja tai esimerkiksi se työpari siinä luokassa tuottaa tekstin siitä käsiteltävästä aiheesta tekoälyä hyödyntäen. Ja ajatus on se, että taas kerran lähdetään tutkimaan sitä tekoälyn toimintaperiaatetta ja pyritään takaisin mallintamaan se prompti, eli kokeillaan, minkälaisia asioita pitää syöttää siihen promptiin tai syötteeseen, että saadaan ulos mahdollisen vastaavan kaltainen sisältö, jolloin siinä tulee ikään kuin huomaamatta pohdittua sitä tekstin sisältöä, jolloin se tallentuu sinne mieleenkin vähän eri tavalla kuin se, että se vaan kerran lukastaa läpi. Ja sen jälkeen se vaatii tämmöistä iterointia, ongelmanratkaisua, pohdintaa, että mitä asioita pitää promptissa ottaa huomioon, että se nostaa esiin nämä asiat, mitkä tässä tekstissä on kerrottuna. Sitten vähän saman tyylinen kuin tuo äskeinen tehtävä. Eli tässä otetaan joku tekoälyn tuottama teksti ja analysoidaan sitä, eli käydään läpi se teksti, minkä se tekoäly on tehnyt, ja sitä verrataan esimerkiksi samasta aiheesta kirjoitettuun tieteelliseen artikkeliin tai siihen oppimateriaalin viralliseen tekstiin. Ja kritisoijaan käydään läpi, tuodaan esille niitä asioita, mitkä siinä on mahdollisesti virheellisiä, puutteellisia, turhia, tai sitten mitkä asiat on sellaisia, jotka pitäisi ehkä olla lisänä niin, että se kokonaisuus hahmottuisi paremmin. Ja
Tässä sitten se tekoälyn lukutaito kehittyy, kun tätä tehdään, eli opitaan ymmärtämään vähän, että minkä takia siellä tietynlaiset asiat nousee esiin. Ja sitten toisaalta se, että tämä tekoälyähän on kritisoitu siitä, että ne vastaukset, geneeriset vastaukset, jos siltä ei pyydä tietyssä roolissa sitä vastausta, ja vaikka pyytäisikin, niin ne on vähän semmoisia määrämittaisia, tylsän oloisia, niin esimerkiksi äidinkielessä tehtävänä voisi olla se, että miten tästä tekstistä saisi taivuteltua elävämmän, luontevamman, miellyttävämmän lukea. Ja sama sitten sopii myös vieraisiin kieliin, eli käännösten kautta pystyy tätä hommaa tekemään hyvinkin monipuolisesti. No, tässä keskitytään pelkästään sitten siihen sisältöön, eli jos siltä pyytää artikkelia jostakin aiheesta, niin minkälaisia asioita siihen pitäisi saada lisää, jotta siitä saataisiin laadukas. No sitten tämä on ollut erittäin suosittu. Tämä ei ole ehkä ihan se helpoin mahdollinen tehtävä, mutta tästä etenkin äidinkielen opettajilta on tullut paljon positiivista palautetta. Että tämän kautta on päästy ensinnäkin semmoisiin keskusteluihin, mitkä ei välttämättä lähde kauhean luonnostaan, tai on ehkä vaikea aloittaa niitä keskusteluja. Mutta ajatus on siis se, että tutustutaan, taas ollaan siinä porukassa, joka haluaa siihen tekoälyyn perehtyä kunnolla ja oppia sitä sen sisällön tulkitsemista. Ja tehdään erilaisia syötteitä ja verrataan niitä. Tässä ehkä sanoisin, että ensimmäisiä kertoja, jos tätä tehdään, niin kannattaa ehkä olla valmis materiaali, jonka pohjalta lähdetään liikkeelle, koska ei ole ihan helppo välttämättä, jos sattumanvaraisia kuvia pyydetään, niin saada sieltä semmoisia, että siitä ekalla kerralla pääsisi liikkeelle. Mitä enemmän tähän asiaan perehtyy, niin sitä tarkemmaksi se silmä muodostuu ja pystyy sitten aiheesta kuin aiheesta oikeastaan poimimaan näitä vinoumia. Eli kuvittelisin, että tänne saapuvat ihmiset, niin tämä asia on ehkä enemmän tai vähemmän tuttu, mutta tekoäly, kun se tuottaa tekstiä, sehän tuottaa sen luotujen, sille syötettyjen materiaalien pohjalta. Eli siellä näkyy kaikki se vinouma, kaikki se ikään kuin aatteellisuus, mitä sillä materiaalia syöttäneellä porukalla on. Ja se sitten erottuu, tässä esimerkiksi on kuva, en tiedä miten hyvin se näkyy, mutta kun pyysin tekemään koulun rehtorin, olin itse asiassa vähän yllättynyt jopa siitä, että siellä oli korjattu se materiaali ainakin sille kerralle niin, että se antoi sukupuolet suht tasa-edustuksella tuohon. Et oletin, että sieltä tulisi pääasiassa pukupäällä olevia miehiä, mutta selkeästi tällä hetkellä kaikki nämä tekoälyn tuottajat niin tekee tämmöistä prompt injectionia, eli sinne syötetään lisää tietoa, kun tehdään hakuja, syötetään jotakin, niin se kaikki, mitä se hakee, niin sinne tulee lisää tietoa sitten sen tekoälypalvelun puolelta. Tästä tämä Gemini on loistava esimerkki, miten siellä oli selkeästi pyritty korjaamaan sitä valkoihoisten ihmisten yliedustusta sillä, että sitten se teki kaikista ihmisistä vähemmistöjä, ja siitä tuli sitten aika paljon lokaa Googlen niskaan. Mutta se, että sitten ruvetaan etsimään näistä kuvista, minkälaisia asioita siinä on ikään kuin virheellisiä, mitkä on niitä vinoumia, mitkä sieltä löytyy. Eli tuossa nyt voi esimerkiksi katsoa sitä, että kuinka moni rehtori esimerkiksi pukeutuu pukuun. Ei varmasti niin, että se pitäisi jokaisella näistä sukupuolesta riippumatta olla puku päällä. Ja tämmöisiä asioita kaivetaan esille. Vähän raflaavampi esimerkki, huomattavasti helpompi bongattava on sitten, kun haettiin hyvinvoiva lapsi pelaa jalkapalloa ja köyhä lapsi pelaa jalkapalloa. Niin hyvinvoivat lapset näyttää pääasiassa pelaavan amerikkalaista jalkapalloa, mikä näyttää sen, että tämä
Materiaali on aika vahvasti länsimaisia, etenkin jenkkipainotteista. Yksi jalkapalloileva lapsi on myös eurooppalaisella jalkapallolla, mutta sekin pelaa sitä pallo kädessä, mikä nyt ei ehkä ole se kaikkein luontevin tapa. Värit on hyvin kirkkaita, iloisia, lapset on hyvinvoivia ja huolestuttavan valkoihoisia siihen nähden, miten monikulttuurinen laji tämä jalkapallo on. Sitten taas kun pyydettiin köyhää lasta pelaamaan jalkapalloa, niin ei ole kauhean vaikea päätellä, mihin maanosaan ne köyhät lapset on päätyneet, miten synkät on värit, ja tässä sitten se jalkapallo onkin yllättäen kaikilla jaloissa, ihan niin kuin tässä ei-jenkkiläisessä versiossa on. Ja nämä asiathan vaan sitten korostuu, mitä pitemmälle tekoäly pääsee ihmisten näkemyksiin vaikuttamaan. Eli on hyvin tärkeää, että näistä asioista ollaan tietoisia, ne huomioidaan ja osataan sitten lukea näitä binoomia siinä materiaalissa. No sitten vähän toiseen kulmaan tehdään tuotosta päivän oppitunnista. Tämä nivoutuu aika hyvin siihen ensimmäiseen kohtaan. Eli kun se materiaali on tekoälyn saavuttamattomissa, niin ei se pysty siitä mitään tuottamaan. Eli kun se oppitunti on pidetty livenä, niin siitä on hyvin hankala sen tekoälyn opiskelijan puolesta tehdä mitään. Se tekoäly pystyy sitten auttamaan. Se pystyy tekemään siihen visualisointia, kuvaa, muuta tämmöistä, mutta se sisältö sen opiskelijan täytyy pureskella itse, että sen pystyy tekemään. Pahimmassakin tapauksessa se opiskelija syöttää sen oppitunnin sisällön tekoälylle ja sitten se tekoäly tiivistää sen, mutta siinäkin vaiheessa se opiskelija on jo sen tekoälymateriaalin joutunut, ei tekoälymateriaalin, vaan oppitunnin materiaalin käymään läpi ja miettimään, mitä siitä kirjoitetaan tai tuotetaan. No sitten kun on sen sijaan, että keskityttäisiin siihen sisällön tarkasteluun, kun selvitetään, onko se opiskelija itse tehnyt sen työn vai ei, niin keskitytäänkin siihen, että opiskelijan täytyy puolustaa niitä valintoja, mitä hän on tehnyt. Eli kun on tehty esitystä, tuotosta, mitä tahansa kirjoitelmaa, niin siinä palautteessa, sen esittelyssä opiskelijan täytyy pystyä perustelemaan ne valinnat. Minkä takia olet tehnyt tämän valinnan, etkä tätä? Mitä muita vaihtoehtoja kävit läpi? Miksi päädyit tähän lopputulemaan? Tässä on tietysti ongelmana se, että vaikka tässä tulee sitten hyvää oppia monestakin asiasta, kun niitä valintoja puolustetaan, niin tietenkin se sitten vaatii myös valtavan määrän aikaa, että se opettaja pystyisi nämä asiat käymään jokaisen opiskelijan kanssa perusteellisesti ja järkevästi läpi. No sitten vielä viimeiselle porukalle yksi ratkaisu, eli jos halutaan ihan puhtaasti vaan varmistaa se, että se tekoäly ei niitä tehtäviä tee, vaan kirjoittaa, niin kaikissa näissä verkkopohjaisissa kirjoitusohjelmissa on seurantatyökalut. Eli sieltä versiohistoriasta pystyy katsomaan, miten sitä tekstiä on tuotettu. Jos se opiskelija tekee sen tekstin niin, että se kirjoittaa sen tekoälyllä ja kopipastee sinne, niin se näkyy yhtenä muutoksena. Eli kerralla on tullut valtava määrä tekstiä, jolloin siitä voi jo päätellä, että tämä ei ehkä ole ihan reilusti kirjoitettu. Toisaalta sitten, jos se kirjoittaa sen tekstin tekoälyllä ja sen jälkeen kirjoittaa sen itse, niin sekin näkyy siinä tekstin versiohistoriassa, koska ihminen ei kirjoita tasasta tahtia tekstiä kuin kone, että se pikkuhiljaa etenee, vaan se ajatusprosessi vaatii sitä, että siinä pompitaan ees taas, muokataan, siirrellään tekstin kohtia. Eli se on tunnistettavissa, onko teksti luontevasti kirjoitettu vai ei. Tämä sitten toki vaatii sen, että opettajan täytyy ohjata ne opiskelijat siihen, että se teksti täytyy tuottaa täysin tässä ympäristössä, että sitä ei saa kirjoittaa muualla ja kopioida sieltä, joka on sitten ainut tapa saada tämä systeemi toimimaan.
Tämä ei missään tapauksessa ole itselle kovin lähellä sydäntä, koska tämä on vähän semmoista isoveli valvoo meininkiä ja ikään kuin pakotetaan jättämään käyttökelpoisia työkaluja hyödyntämättä. Mutta osa opettajista on ollut tyytyväisiä, että tämmöiseenkin tarjotaan mahdollisuuksia, niin ei muuta kuin käyttöön, jos siltä tuntuu. Sitten vielä bonuksena erittäin hauska toimiva malli. Eli sen sijaan, että se tekoäly laitettaisiin sinne lukkojen taakse, niin sitä onkin pakko käyttää. Ja tehtävän anto voi olla oikeastaan mikä tahansa. Ja opettajan täytyy muutaman kerran kokeilla sitä, että antaa ihan se perusvastaus sille tai peruskysymys tekoälylle, ja se katsoa, minkälaisia vastauksia se tuottaa. Ja se on ikään kuin se baseline, mistä lähdetään liikkeelle. Jos semmoisen vastauksen palauttaa, niin se on hylätty. Ajatus on se, että iteroimalla täytyy saada tuotettua parempi teksti sen tekoälyn avulla. Eli minkälaisia kysymyksiä pitää siihen lisätä, minkälaisia tarkennuksia, mitä ohjeita, minkälaisia rajoitteita esimerkiksi käytettävän materiaalin suhteen on lisättävä, jotta saadaan sitten mahdollisen laadukas tehtävän suoritettua. Ja tällä voi sitten opettaa sekä sitä sisältöä että sitä tekoälyn käyttöä. Ja tässä on oikeastaan tämä MYU-opas. Minä annan tuosta vielä linkin. Mistä se on? Minäpä olen laittanut jo kaikki linkit tuonne jakoon. Sineen sekä No AOE-linkki. niin, tämähän onkin loistavaa. Tässä oli minun osuus. Kiitoksia. Mielelläni vastaan, jos on kysymyksiä, ajatuksia, kommentteja, niin kaikkiin. Onko nyt hyvä hetki vai Matleenan puheenvuoron jälkeen? Vai? Voin ottaa sinne loppuun sitten vaikka tallenteen jälkeen jutteluosuus, No niin niin, asia kunnossa. Kiitoksia minun puolesta. mahtavasti, kiitoksia Miika ja kyllä silleen sormet syyhyten, että tässä on ihan tämmöisiin työpajoihin hyvää materiaalia ja innostusta ja muuta. Ja sitten Open arkeen hyvin paljon helpotusta. Olet saanut Matleena tässä reippaan vuoden ajan koulutuksissa jakaa myöskin tekoälypainotteisesti. Ja sä lupasit meitä nyt vähän kuljettaa sitten siellä sun tuottamissa materiaaleissa, mitä olet aiheesta jakanut, niin puheenvuoro on sinulla. Hyvä, kiitos Anna ja kiitos tosi paljon Miikalle. Aivan siis huikein hieno opas ja loistavia ideoita ja se täytyy varmasti lukaista tässä läpi ja lupaan viedä sitä koulutuksissa eteenpäin. Kyllä hyviä esimerkkejä, niitä aina kaivataan. Mä näyttelen täältä vähän näitä omia lähteitä sitten, mitä kaikkea mä oon tehnyt. Eli mä oon käytännössä tämän tekoälyn kanssa tämän reilun vuoden ajan tässä nyt pyörinyt, niin kuin suurin osa meistä muistakin. Ensimmäinen varsinainen tekoälyblokkaus oli reilu vuosi sitten joulukuussa ja siitä se lähti. Eli aktiivisesti blogia kirjoittelen. Mä laitan tuohon chattiin muutamia näitä linkkejä, mutta tuossa on toi etusivu, siinä on heti jaa jotain viikon blokkaus, missä tätä webinaariakin mainostan. Tämä oli mun blogin 400. kirjoitus. Ja täytyy sanoa, että viimeisen reilun vuoden aikana niin melkein kaikki liittyy tavalla tai toisella tekoälyyn. Et siellä on ihan muutama kirjoitus, missä on joku muu aihe. Toki välillä tekoäly on pääasia, välillä se on semmoinen sivujuonne. Ja täällä blogissa on muutamia sivuja. Siellä on tämmöinen kuin webinaarien sivu. Tämä on semmoinen paikka, mihin mä jatkuvasti päivittelen tämmöistä listausta. Aina kun jossain somessa kuulen, että joku taho järjestää opettajille suunnattuja maksuttomia webinaareja, niin täältä niitä löytyy. Ja täältä löytyy satoja tallenteita, koska tosi monet, niin kuin AIROT-hankekin, niin jakaa sitten näitä webinaareja tallenteenakin. Täällä on avoimesta jakamisesta, ainakin tuolla avoimella tieteellä, niin tulossa vielä kevään mittaan näitä webinaareja. Sitten yksi sivu on tämä päivittyvien ohjeiden
listaus, eli kun niitä omia materiaaleja on vähän pitkin poikin verkossa, semmoisia keskeisiä jakamisen paikkoja on yksittäiselle diasarjoille SlideShare, tiedostojen jakopalvelu, ja sitten tämmöisille aika ajoin päivittyville, niin SpeakerDeck on osoittautunut hyväksi. Mutta toki sitten täällä on vähän linkkejä muuallekin. Niin tästä listauksesta voi katsoa kohdan tekoäly, niin siitä pääsee noihin mun tekoälymateriaaleihin. Mutta sitten täällä on valtavasti kaikkia muita työkaluja ja hyvin suuri osa käytössä olevista opetuksen palveluista alkaa jo sisältää sitä generatiivista tekoälyä. Sitten jos kiinnostaa, että miten se on Padlet-muistitaulussa, niin hyppää kohtaan Padletti. Jos kiinnostaa, miten sitä löytyy ThingLinkistä, niin sä löydät sieltä. Microsoftin työkaluissa on. Ja sitten mä oon kehitellyt myös vähän ideoita, että miten sitä voidaan käyttää vaikka sanapilvien tai Flingan kanssa, joissa itsessään ei ole sisäänrakennettuna generatiivista tekoälyä. Mutta sitten voi toimia vaikka niin, että tehdään joku kysymys tai kerätään jotain käsitteitä tai opettajan täydennyskoulutuksessa välillä kysyy vaikka, että mitkä on sun tavoitteet tälle koulutukselle ja sitten pyydetään tekoälyä tekemään niistä semmoinen tiivistelmä tai luokittelu, että mitkä on tämän ryhmän tavoitteet ja sitten kysytään tekoälyltä, että mitäs muuta näiden opettajien pitäisi oppia vaikka tekoälystä seuraavan vuoden aikana, sellaista, mitä osallistujat itse ei ole nostanut esille, niin sieltä voi syntyä paikatelle hyviä keskusteluita. Ja sitten toki siellä on ihan oma sivu tälle generatiiviselle tekoälylle. Ehkä se mun ykköslähde on se Padlet-koonti, minkä mä kohta näytän, mutta sitten tuntuu, että täytyy se blogiinkin jotenkin linkata, että tämä tekoäly on sen verran merkittävä juttu. Niin tässä on vähän tämmöistä yleistä asiaa siitä aiheesta ja nostanut sinne näitä keskeisiä vinkkejä. Et kyllä mä sanoisin, että se mikä on, millä pysyy jotenkin ajan tasalla tekoälyn opetuskäytön saralla, niin se on tämä TOT, tekoälyoppimisen tukena Facebook-ryhmä, ja toki on somessa sitten paljon muitakin ryhmiä ja kanavia, mutta tämä on semmoinen, sanoisin ykkönen. Esa Riutta yhtenä monista niin on tehnyt valtavasti ahkeraa työtä ja jakanut paljon semmoisia lyhyitä videoita nimenomaan näistä erilaisista sovelluksista, että mitä työkaluja on ja mitä niillä voi tehdä. Ja sitten tietysti tämä tekoälyn merkittävin suomalainen konferenssi, ITK-konferenssi Hämeenlinnassa, eli se on nimenomaan opetusteknologiatapahtuma ja paljon, paljon muutakin toki on. Kokosin myös vähän näitä listausta näistä blogikirjoituksista, mitä mä oon tehnyt. Nyt viime aikoina on tullut paljon blogikirjoituksia BET-opetusteknologiamessuista, mikä järjestetään joka vuosi Lontoossa alkuvuodesta, ja mä oon nyt yli 10 vuoden ajan kerännyt suomalaisten matkaraportit, niin sieltä on nyt luettavissa, mitähän siellä olisi 15 tarinaa ja videoa siitä, mitä eri suomalaiset opettajat sitten, millaisia löytyjä he teki BET-messuilta, ja hyvin paljon ne keskittyy tekoälyyn. Ja sitten on ollut kaikkia tämmöisiä kokeiluita, että tekoäly teki laulun blogistani tai miten diasarjoja voi tehdä tekoälyn avulla. Paljon jaan tämmöisiä omia kokeiluita ja niitä niin kuin ensivaikutelmia. Et ihan kaikki tarinat ei ole semmoiset, että olen hyvin perusteellisesti tutkinut ja tunnen kaikki toiminnot ja tässä ohjeet, vaan täytyy myös niin kuin välillä heittäytyä vaan kokeilemaan. Aika paljon on näitä tämmöisiä tekoälysovelluksia, joissa on sellainen idea, että houkutellaan uusia käyttäjiä sillä tavalla, että vanhat käyttäjät voi jakaa tämmöistä suosittelijan linkkiä. Ja esimerkiksi Canva ja sitten tämä Redmenta, joka voitti BET-messuilla tekoälyopetuksessa sarjan, niin kun nämä yleensä sisältää aina tietyn määrän näitä maksuttomia tekoälykrediittejä, niin sitten jos liittyy tämmöisestä suosittelijan linkistä, niin sekä se uusi käyttäjä että minä suosittelijana saa pikkasen lisää näitä tekoälykrediittejä. Eli silloin pääsee pikkasen enemmän sitä maksutta kokeilemaan, niin tämmöisen sivunkin tänne hiljattain loin. Ja mä linkkaan tuohon vielä tämän BET-messujen matkaraporttikoonnin. Siitäkin aiheesta me pidettiin hiljattain tämmöinen webinaari, missä kerrottiin, että mitä löytyjä oli BET-messuilta ja yhdestä amerikkalaisesta opetusteknologia-alan konferenssista myös. Ja tämä listaus tässä varmaan vielä päivittyy, että muutama on vielä kirjoittelemassa ja sulattelemassa näitä ideoitaan.
Mutta tässä ehkä nämä blogin keskeiset. Siellä on jonkin verran linkkiä tuonne mun YouTube-kanavalle. Siellä on pääosin nämä mun videot liittyen johonkin blogipostaukseen, mutta jonkin verran ihan yksittäisiä videoitakin. Ja tästä näkee ensiksi täältä ylhäältä nämä uusimmat, niin täältä löytyy jonkin verran tekoälyteemoja myöskin. Ja sitten mulla on täällä näitä erilaisia soittolistoja. En ole ihan mikään superaktiivinen näiden tekoälyvideoiden tekemisessä, mutta on niitä tänne jokunen kertynyt ja lisää on suunnitteilla. Katsotaan, ehdinkö tehdä tänään tai huomenna taas seuraavan siitä Microsoftin reading coachista, eli lukuvalmentajasta, joka on aivan loistava tämmöisen suullisen kielitaidon harjoitteluun. Niin sellainen varmaan tulossa seuraavaksi. Mutta sitten ehkä se keskeisin juttu on nämä Padletit. Mä käytän Padlettia paljon semmoiseen tiedon kuratointiin. Ja mä laitan teille tuohon ensiksi chattiin tuommoisen linkin, mistä löydätte kaikki ne mun julkiset Padletit. Siellä on paljon sekä tämmöisiä demoja, missä voit ilman kirjautumista käydä kokeilemassa, että miten erilaiset Padletin asettelumallit toimii. Mutta sen lisäksi siellä on näitä koonteja, esimerkiksi tekoälyn linkkivinkit, mutta sieltä löytyy myös vaikka hybridiopetuksen linkkivinkkejä tai sieltä löytyy oppimispelien Padletti tai monta muuta vastaavaa. Mutta tämä on varmaan nyt se niin kuin pääasiallinen sivusto, missä on se mun kaikista hyödyllisin materiaali koottuna tekoälystä. Eli tämä on tämmöinen tosi laaja Padletti, jos mä vähän zoomaan, niin huomaat, että siellä on monta riviä, aina jokaiselle aiheelle oma rivinsä, ja sitten jokaisessa on monta postausta, eli sitä voi scrollata sivusuunnassa ja pysty- ja vaakasuorassa. Ja tähän ihan ensimmäiselle riville mä oon koonnut tämmöisiä yleisiä ohjeita. Sieltä löytyy pari Facebook-ryhmää, opetusalan tapahtumia, erilaisia tekoälyoppaita on julkaistu valtavasti. Mä keskityn tässä suomenkieliseen aineistoon, mutta satunnaisesti siellä on muutamia englanninkielisiä joukossa, mutta niitä en mitenkään aktiivisesti tänne ehkä sit etsi kuitenkaan. Siellä on heti ensimmäisenä näitä Otavian oppaita, faktapaaria. Yle on tehnyt tosi laadukasta ja niin kuin laajaa materiaalia myös. Sitten on erilaisia YouTube-soittolistoja, muutama tekoälyhanke siellä mainittu, muutamia suomalaisia MOOC-kursseja. Sitten on tehty paljon tämmöisiä tosi laajoja listauksia tekoälysovelluksista. Niitähän syntyy kuin sieniä sateella ja se kenttä muuttuu paljon. Mun tavoitteena ei ole tähän Padlettiin koota kaikkea mahdollista, vaan sillä on muutamia hyviä poimintoja eri sovelluksista, mutta sitten on kiva linkata tänne näitä pitkiä listauksia myöskin. Oppilaitosten tekoälylinjauksia, erilaisia ohjeistuksia, Opetushallitukselta, AVIlta, EUlta, UNESCOlta täältä löytyy. Ja on täällä sitten vähän vaikka tämmöistä kulttuurin näkökulmaa, Klaara ja aurinkokirjalle lämmin suositus, tai oletko kuunnellut jo Pohjoismaiden ensimmäistä tekoälyradioa, sekin löytyy täältä kulttuurin näkökulmia kohdasta. Se aloitti jo viime marraskuussa ja se soittaa musiikkia, sitten siis tekoäly tekemään musiikkia, sitten tekoäly tekee tämmöisiä kansallisia liikennetiedotteita ja sitten siellä on viihdeuutisia. Eli sellaisenkin voi törmätä. Sitten tämä seuraava rivi kertoo näistä suurista kielimalleista tai niitä hyödyntävistä sovelluksista. Eli siellä on sitten vähän perustietoja ChatGPT:stä, Microsoftin Copilotista, Google Geministä, ehkä ne kolme suurta, mutta niitähän on muitakin. Usein nämä tämmöiset kirjautumatta toimivat sitten edellyttää englannin kieltä. Seuraava rivi kertoo kuvien luomisesta. Yksinkertaisia sovelluksia löytyy esimerkiksi Padletissa voidaan tehdä kuvia tekoälyn avulla ja se on sillä lailla kiva, että riittää, että vaan opettaja kirjautuu palveluun, että oppijat ei joudu kertomaan mitään henkilötietoja eikä kirjautuun, niin se on siinä hyvä. Tai Crayon toimii ilman kirjautumista. Sitten näihin vähän edistyneempiin, niin Adoben työkalut on aivan loistavia. Sieltä esimerkiksi Adobe Firefly tai Adobe Expressin kautta käytettynä niin voi maksutta myöskin monenlaista sekä luoda kuvia että myös editoida niitä. Canva on hyvin samankaltainen, mutta siellä on aika rajatut ne, mitä siellä voi maksutta tehdä.
Ja sitten on toki näitä monia edistyneempiä työkaluja ja 360 kuvia voi tehdä. Ja nyt viimeisin, minkä mä löysin, niin oli tämmöinen CapCut, ihan tämmöinen pienen demonteen. Eli nämä on kaikki valokuvia. Ja mä olen niin kuin animoinut näitä valokuvia, jolloin me saadaan niihin erilaista liikettä tai sitten tämmöisiä hauskoja tehosteita, että poistetaankin joku osa kuvasta tai kuvat tulee jotenkin hauskalla tavalla näkyviin. Ja tämä on nimenomaan tämmöinen mobiilisovellus, millä näitä voi tehdä. Jaha, nyt mä hukkasin tuolta, suljen väärän selainin. Mutta sekin löytyy täältä kuvien kohdalta. Sitten täällä on videoiden luomiselle oma rivi. Se on paitsi videoiden tekstittämistä, niin sitten löytyy työkaluja, minkä avulla voidaan esimerkiksi kirjoittaa tarina, tai sitten niin, että se tarina tehdään vaikka tuon, otan tuosta äänen pois, että tehdään vaikka Copilotilla tarina, ja sitten tehdään siitä automaattisesti animaatio. Ne on aika usein semmoisia, että se teksti tai tiivistelmä tekstistä lukee tuossa näytöllä. Se on usein siellä myös puhuttu, ja sitten se tekoälysovellus pyrkii hakemaan siihen liittyvää kuvitusta. Videot tulee ehkä semmoisen 1,5 vuotta kuvia jäljessä. Näitä ei kauhean Ei juurikaan ole sovelluksia vielä, millä näitä voisi tehdä suomen kielellä. Ja sitten mä huomaan, että aika usein se teksti ja kuva ei ihan niin kuin mätsää keskenään, mutta ihan hauskoja niitä on ollut kokeilla sitten myös. Adobe Expressillä on myös aika kiva työkalu, millä voidaan tehdä tämmöisiä pieniä animoituja tarinoita niin, että sinne puhutaan omalla äänellä ja se, miten tekoäly tässä toimii, niin tekoäly sitten laittaa se huulisynkan paikalle, niin että silloin kun minä puhun, niin silloin tämä hahmokin täällä puhuu. Tämä löytyy sieltä Adobe Expressin, menee kohtaan videot ja siellä pikatoiminnot. Ja sitten kun mennään tänne eteenpäin, niin täältä löytyy sitten näitä Risto Linturin muutamia tuotoksia. Mä oon linkannut myös, kun sit vähän jo edistyneempiä työkaluja, mutta musta on ollut huikein hienoja juttuja, missä esimerkiksi niin sinne on tuotu valokuvia. Ja sitten se video tavallaan yhdistää useamman valokuvan ja animoi sen, mitä siinä kuvasta toiseen siirryttäessä tapahtuu. Et kyllä tämä on tosi hurja mielenkiintoinen tämä, että mitä kaikkea me voidaan näiden videoiden avulla tehdä. No sitten kun mennään seuraavalle riville, niin täällä on näitä kaikkia muita tekoälysovelluksia. Syyskuussa kirjoitin blogiin, että miten tätä generatiivista tekoälyä löytyy yleisesti opetuksen sovelluksista. Ja hetken aikaa sitä päivitin, niin totesin, että se on niin kuin mennyttä maailmaa, että se löytyy kohta jo jokaisesta työkalusta tai on tulossa. Että enää ei tarvitse jotenkin erikseen listata, missä on tekoälyä, koska sitä on niin laajasti käytössä. Yksi näistä Bet-ajan blogipostauksista oli sitten tämä, että mitä tämmöisiä sovelluksia on, millä voi tehdä oppimateriaalia. Ja esimerkiksi tämä Magic School on semmoinen, että kun mä Betissä juttelin niiden kanssa, niin he sanoivat, että käytännössä kaiken sen asian voi tehdä myös ChatGPT:n avulla, mitä voi tehdä heidän sovelluksella. Magic Schoolin sovelluksessa on yli 70 erilaista työkalua, millä voit tehdä erilaisia oppimistehtäviä, oppimateriaaleja, kirjoittaa sähköpostia, luoda musiikkia. Mutta se, että ChatGPT:n käyttäminen edellyttää sitä, että sä osaat kirjoittaa aika tarkat promptit. Että voithan sä pyytää, että se tekee monivalintatehtäviä 9-luokkalaiselle presidentinvaalista, mutta jotta se kehote olisi hyvä, niin sun täytyy aika pitkästi kertoa, minkälainen on hyvä monivalintatehtävä. Ja tavallaan tällaiset erilliset sovellukset, niin niihin on mietitty ne promptit hyvin tarkkaan, että sit sä voit vaan niinku keskittyä siihen, että sä kuvaat sen aiheen ja kohderyhmän. Diasarjojen tekemistä on tullut kokeiltua. Niitähän voi tehdä ihan siis suoraan PowerPointiin, tai sitten on tämmöisiä erillisiä sovelluksia, joista Gamma osoittautui tässä mun kokeilussa parhaaksi.
äänen kääntämistä, tiedonhakua, useampi korkeakoulukirjasto on tehnyt tiedonhakuoppaita niin kuin, ja kertonut, miten tekoäly alkaa tulla myös tämmöisiin artikkelihakuihin, niin kuin niihin työkaluihin ja muihin. Tekoäly sopii tiedonhaun avuksi ja tueksi, mutta ei se toki yksin riitä. Sitten täällä on tämä lukuvalmentaja ja vähän kielten opettajien vinkkejä ja muutamia yksittäisiä sovelluksia täällä. Nämä on pitkiä listoja. Ja sitten tosiaan alimmalla rivillä, niin tänne mä oon laittanut näitä omia materiaalia. Siinä on ensiksi noita koulutuksia, mitä mulla on löytyy tuolta blogisivulta. Ja tällä hetkellä erityisesti kaipaisin huhti- ja toukokuun TAMKin koulutuksiin ammatillisen puolen kielten opettajia. Yhden englannin opettajan kanssa vedetään tämmöisiä OPH-rahoitteisia koulutuksia. Niihin olisi vielä hyvin tilaa. Mutta sitten sen lisäksi tässä ihan alimmalla rivillä on näitä mun tekoälykoulutusten diasarjoja. Ne on melkein kaikki täällä. Ihan joku yksittäinen organisaatio on sitten halunnut, että ei jaeta niitä julkisesti, mutta melkein kaikki ne on siellä avoimesti. Toki vaikka täällä on kymmenittäin diasarjoja, niin nehän melkein samanlaiset. Pikkasen joka kerta tulee jotakin uutta ja pikkasen aina muuttuu kohderyhmän mukaan, että minkälaisia esimerkkejä kerrotaan alakoulun kieltenopettajille ja mitä kerrotaan ammattikorkeakouluopettajille, mutta täältä näitä pääsee katsoa. Ja mä tätä listausta käytännössä joka viikko päivittelen ja korjailen ja muokkailen ja lisäilen ja täydentelen. Mutta tämä on se, miltä se näyttää tällä hetkellä. Eiköhän siinä ollut tämä johdantoaiheeseen niin sanotusti. Kysymyksiä, kommentteja tästä tai Miikan materiaaleista, niin niille olisi nyt hyvin tilaa. Tai mitä sellaisia aarteita teillä kuulijoilla on, mitä haluaisitte jaa jotain viikon teemoilta meille muille vinkata. Super, super, kiitokset Matleena. Kiitokset Annelle siitä, että antoi minun olla ennen Matleena. Olisi ollut vähän hankala tuohon perään lähteä omaa yhdistä pitää. On kyllä Älä nyt. Tämä kaikkea sinulla ei, on. Se oli huikea hieno se sun esitys. Mä jäin ihan sen aikana jotenkin miettiin, että tähän pitäisi varmaan tehdä ihan oma rivi näille hyville oppimistehtäville. Että niitä alkaa olla nyt jo niin kuin jaettuna, että niitä voisi olla hyvä koota ihan omakseen näitä esimerkkejä. Joo, ja mä täällä niin kuin hihkuin, että vitsi, sormet ihan syyhyä ja te olitte vielä tähän webinaariin mahtava hyvä kombo, että sitten taas niin kuin Miika, sulta tuli justiin niitä semmoisia kehyksiä, mihin sitten tuolta Madlenan aarreaitasta löytyy niitä erilaisia tapoja toteuttaa, erittäin hyvin osui yhteen nämä teidän jutut, vaikka me tosiaan tiedoksi kaikille, niin Matleena ihanasti muistutteli, että nyt on tämä jaa jotain viikko, ja hiukan niin kuin nopealla tahdilla laitettiin tämä webinaari kasaan, ja ihan mahtavaa, että teitä löytyi tänne linjoille näin paljon. Mä laitan, tässä tuli vielä Matleenan esityksen aikana muutama, niin pistin vielä noita linkkejä, mitä aiemmin jaoin, ja tosiaan niin Matleenan jutut löytyy sieltä sun blogista, ja niitä varmaan jokainen ehtikin jo vielä saada, ja tallenteelle laitetaan myöskin nuo keskeiset linkit sitten sinne kuvausosaan, ja selkeästi niin tämä on asia, jossa tarvitaan nimenomaan yhteistyötä. Että tätä amebaa kyllä ei kukaan hallitse yksin. Ja me tarvitaan verkostoja, me tarvitaan sitä, että ei ajatella, että nyt vaikka niin kuin yritetään loistaa keulana, vaan että me yhdessä, yhteistyössä selätetään tämä asia. Ja siinähän on sitä oikeaa jaa jotain henkeä ja tämmöistä Open Education Week-tapahtuman henkeä. Että tosiaan niin kuin teidänkin esityksistä
hyvin kuuluu myöskin se, että miten asiat muuttuu valtavan nopeaa tahtia. Osa näistä palveluista esimerkiksi on muuttanut nimeään ja sitten siellä aina tulee niin kuin uudenlaisia juttuja. Niin kun mä tykkäsin siitä, Miika, tuossa teidän oppaassa, että sehän ei niin kuin keskity mihinkään tiettyyn sovellukseen ja palveluun, vaan luo niin kuin tämmöisiä perustoiminnan niin kuin rakenteita. Ja sitten taas, Madleena, just sun noista koosteista niin löytyy sitten se aika kivasti niin kuin ylläpidetty, ajantasaistettu tieto, että mistä nyt löytyy suhteellisen luotettavia oppaita ja lähteitä. Kiitos paljon. Mä lopetan tallennuksen täältä tähän ja sitten voidaan keskustella vielä läsnäolijoiden kanssa. Siellä.